miracle that you're here today. It's a miracle. It's about God's grace. It's a miracle. Too many years to say. Rokkipastori Pontus J. Buck Lapista, terve. Nyt ollaan oltu täällä Lapissa muutama päivä ja kokeiltu näitä kelkkoja ja ollaan ajettu radalla ja että me osataan hallita niitä. Se on erittäin tärkeä asia, kun ajatellaan tätä tulevaa talvea. Herra antoi mulle vision, koska me ei päästä Floridaan, missä on aurinkoista ja lämpöä ja avomeri. Niin hän sanoi, että menkää Lappiin ja saarnatkaa siellä ihmisille evankeliumia ja todistakaa minusta, Jeesus kertoi. Miten sitten talvella mennään Lappiin? Mun polvet ei kestä suksia, eikä mitään mäkihyppyä eikä tällaista, vaan mulla on musiikin lahja ja se on Jumalan siunaus, että me saatiin nämä kelkat hommattua vaihtokaupoissa ja ihmisiä, jotka on auttanut meitä. Nyt ollaan näin pitkällä, että ollaan kokeiltu, miten tämä toimii, miten soittaa kitaraa ja laulaa lumisateessa kelkan päällä. Ja kyllä se toimii. Mikkiteline jäi kotiin, joten tämä oli sellainen puoliversio, mutta tulevaisuudessa muistetaan se mikkiteline, että saadaan vähän enemmän jytinää. Ja tärkeintä tässä on se, että me todistetaan ihmisille Jeesuksesta. Kun ihmiset näkee meitä, ne näkee logon God's Army, eli Jumalan armeija, ja Team RFC, Racers for Christ, eli Christ, Jeesus Kristus, joka on kaikkien meidän pelastaja, kun me otetaan häntä vastaan. Eletään aikaa, kun ihmisiä pelkää, ihmisiä miettii, ja heillä on kysymyksiä, mutta kun Jeesus on vastaus kaikkiin kysymyksiin, niin me voidaan kertoa heille siitä toivosta, mitä löytyy hänessä. Tammikuun lopussa, helmikuun alussa tullaan olemaan Ylläsjärvellä ja tämä matka nyt, kun ollaan, me suunnitellaan talvea. Mutta tarkoitus olisi tulla Lappiin aina 2 viikkoa, mennä kotiin 2 viikkoa ja 2 viikkoa. Joten me halutaan tulla palvelemaan, kertomaan Jeesuksesta, mutta myös myös soittaa hotelleissa, baareissa. Mulla on 15 vuoden kokemus rockmuusikkona ja Jumalalla ei ole ongelmaa sen kanssa, että soitan baarissa ihan tällaisia tunnettuja rock-klassikoita. Ja sitten aina kappaleiden välissä mä kerron kappaleesta ja sitten soitan omia kappaleita, kerron niistä ja aina koko tämän illan tai tämän musiikkiesityksen aikana tulee todistus, mitä Jeesus on tehnyt minun elämässä. Mä oon vastaan kaikkea tuputtamista, ei saa tuomita, ei saa lyödä ihmisiä raamatulla päähän. Ja meillä on suuri kunnia saada palvella Lapin helluntaiseurakuntien kanssa. 1000 kirjaa painetaan Lappia varten ja näitä tullaan jakamaan ihmisille, jotka haluavat tietää lisää Jeesuksesta. Eli tämä on syy, miksi ollaan näissä vaatteissa, miksi me istutaan lumisateessa kitara kädessä ja näytetään tönttöhönöiltä, mutta me ollaan Jumalan ihan omat tönttöhönöt ja hulluja me ollaan, kun tällaiseen ollaan lähdetty, mutta tämä on sitä elämää. Ja toivottavasti haluatte olla mukana rukouksissa meidän puolesta, että Herra avaa ovia ja että saadaan tehdä tätä, joten ihmisiä tulisi uskoon. Siunausta teille kaikille. Amazing grace, how sweet the sound to save a wretch like me. I once was lost,
But now I'm found. I was blind, but now I see. I was blind, but now